lopussa heti vasen nopee sisältä 30. Lyhyt oikein K, kirraa, jatkuu vasen nopee sisältä. Lyhyt oikein eri 70. Oikein eri 60. Vasen 90, pitkä kirraa, pidä 80. Oikein eri 40. Vasen nopee sisältä, jatkuu varo oikein K, pitkä kirraa, pidä 80. Oikein eri 60. Lyhyt oikein eri 40. Oikein eri pitkä 50. Vasen K, kirraa 60. Varo vasen eri kirraa sisältä. Heti oikein nopea pitkä kirraa pidä 60. Oikein eri 100. Huomio tiukas vasen 90 sisältä 40. Vasen 90 sisältä 80. Oikein eri pitkä 30. Oikein eri 50. Vasen servo ahdas 80. Oikein nopea sisältä 30. Lopussa vasen K 30. Oikein nopea sisältä 30. Oikein 90 50. Oikein 90 pitkä. Lopussa vasen 90 40. Oikein 90 sisältä. Heti. Lyhyt vasen loiva jatkuu oikein eri sisältä 60. Oikein eri 100. Varo ahdas vasen servo 60. Vasen eri pitkä 60. Ahdas oikein servo sisältä 70. Vasen 90, älä heti, oikein 90, sisältä 30, oikein K, 70. Vasen servo 80. Huomio, tiukas, oikein K, sisältä 100. Vasen nopea, sisältä heti, lyhyt, oikein eri, oikea laita 60. Vasen 90, 30, vasen eri pitkä, jatkuu, vasen nopea, sisältä 100. Lyhyt, oikein loiva, 50, lyhyt, oikein nopea, sisältä, jatkuu, vasen nopea, sisältä 100. Huomio, vasen eri tiukas, heti, oikein servo, pitkä, tiukas, 100. Vasen 90, pitkä, kirraa, pidä, 40. Oikein nopea, pitkä, heti, lopussa, oikein 90, sisältä, 30, vasen loiva, jatkuu. Vasen K, sisältä, 50. Huomio, oikein K, sisältä, tiukas, heti, vasen eri 100. Vasen laita. Oikein K, älä, jatkuu, vasen eri 50. Lyhyt, oikein eri 50. Varo, vasen 90, pitkä, pidä, kirraa, 50. Varo, oikein 90, tiukas. Jatkuu. Oikein 90, älä, 40. Vasen 90, pitkä, pidä, kirraa, 80. Oikein 90, kirraa, 70. Vasen K, pitkä, pidä, kirraa, jatkuu, varo. Oikein 90, kirraa, pitkä, pidä, 40. Vasen nopea, jatkuu, vasen eri, pitkä, 50. Lyhyt, oikein loiva, 30. Lyhyt, vasen loiva, 120. Vasen K, heti, oikein eri, älä, 70. Oikein nopea, 40. Vasen K, sisältä. Maaliin. Maali.